Tämä maksaa 2 euroa, tämä maksaa 8 euroa. Miksi kukaan ostaisi tätä? Nämä molemmat on spagettia, mutta erot syntyy raaka-aineista, valmistustavasta ja mausta. Tätä Fabrin spagettia kuivataan 4 päivää alle 40 asteessa. Tämä Barillan spagetti kuivataan korkeassa lämpötilassa, että se valmistuu nopeasti. Fabri käyttää jalostamatonta luomulaatusta kapellivehnää. Barilla taas käyttää massatuotettua durumvehnää, joka on optimoitu tasalaatuisuuteen ja edulliseen hintaan. Artesaanimenetelmällä valmistettu Fabrin pasta puristetaan kuparipuristimen läpi ja sen takia sen pinta on mattainen ja karhea ja siihen tarttuu hyvin kastike. Barilla-spagetti taas on liukas ja sileä, koska se puristetaan nopeasti teflonmuotin läpi. Keitetyssä Fabrissa on napakampi rakenne ja al dente suutuntuma. Maukas pasta on myös vatsaystävällinen eikä aiheuta turvotusta ruokailun jälkeen. Milloin sun mielestä kannattaa panostaa 8 euron spagettiin?